Minä olen Marja. Minulle tärkeää on tasapaino. Haluan käydä koulussa, olla kavereiden kanssa ja levätä tarpeeksi. Jos en nuku hyvin, olen väsynyt. Minulle musiikki on myös tärkeää, koska se auttaa minua rentoutumaan ja unohtamaan stressin. Minä olen Kervin. Minulle tärkeää on mun oma hyvinvointi. Yritän syödä terveellisesti ja liikkua säännöllisesti. Myös mieli on tärkeää. Kun olen stressantunut, kuuntelen musiikkia tai olen hetken yksin. Minä olen Joonas. Minulle on tärkeää oppiminen ja tulevaisuus. Haluan menestyä koulussa ja saavuttaa tavoitteeni. Minulle on tärkeää myös tehdä asioita, joista pidän. Esimerkiksi lukea ja katsoa elokuvia. Minä olen Karl. Minulle tärkeää on vapaa-aika ja harrastukset. Pelan jalkapalloa ja vetän aikaa kavereiden kanssa. Se tekee minut iloiseksi. Minulle on tärkeää myös rentoutua ja olla ilman stressiä.